nyt kun mä olen niin paljon poissa Suomesta, niin mä oon huomannut Suomesta semmoisia asioita, mitä mä en ole ennen huomannut. Esimerkiksi mä sanoisin, että tää on ehkä isoin asia, mitä mä oon meidän kielestä bongannut viime aikoina, se, miten me puhutaan, on hyvin ainutlaatuinen. Missään muussa maassa ei puhuta samalla lailla, miten me puhutaan Suomessa omista tekemisistä. Asioista, joita me itse on tehty tai ollaan tekemässä, niin me saatetaan puhua niistä aika usein silleen, että me itse ei olla ollenkaan tehty niitä, vaan ne on vaan tapahtunut itsestään. Niin semmoisessa passiivisessa, että me ei koskaan tehdä mitään, asiat vaan tapahtuu. Varsinkin, jos on joku vähän tämmöinen negatiivinen asia ollut, niin heti siitä ei ole itse tehnyt. Että jos joku vaikka kysyy, että onko sulla rapuilla, ootko sä eilen juonut? No se oli kostea ilta. Jaa, niin, eli se ilta oli kostea, kyllä. Näin taidettiin säätiedotuksessa just sanoa, että semmoinen ollut. No vai oliko se niin, että sä ihan joit sitä? No, viina alkoi maistua. Ai niin, eli se viinan molekyylirakenne muuttui erilaiseksi, että se alkoi maistua suussa erilaiseksi. Vai oliko se niin, että sinä ihan kaadoit sitä? Vähän se lähti lapasesta. Ai niin, se lähti sieltä. Vai oliko se just niin, että se pysyi siinä lapasessa ihan, että sen sai? No, siinä alkoi vähän mopokeulia. Siis me puhutaan silleen, että aikuiset ihmiset ulkoistaa vastuun mopoille ja lapasin. Et asiat vaan, laatta lensi ja putkasta löydyttiin. Ja asiat vaan tapahtuu itsestään. No, mites teillä parisuhteessa? No, meillä vähän välit tulehtu. Ai niin, sinne meni joku bakteeri. Joku ulkoinen bakteeri meni. Vai oliko se niin, että sinä haukuit sen teidän rouvan pystyyn? No niin pääsi käymään. No mitenkäs se nyt näin pääsi käymään? No, miksi sä haukuit? No, en tiedä, mikä minuun meni. Eli tässä ensimmäistä kertaa edes käytit sanaa minä, mutta siihen meni joku vitun muu. Et sekään ei ollut. No miten sä oot menenyt korjata tätä asiaa? No kyllä, se varmaan siitä lutviutuu. Vastuu on poissa siitä, miten me puhutaan. Se on outo. Se on niin kuin... Se on kyllä... Se on hieno. Ja siis ei pelkästään tämmöiset negatiiviset, myös positiiviset asiat. Ei me niistäkään haluta ottaa vastuuta. Se, miten me puhutaan, jos joku on vaikka väitöskirjaa, 10 vuotta se on väkertänyt väitöskirjaa, ja sitten lopulta, kun se on valmis, niin mitä se sanoo? No, tämmönen siitä tuli. Itestään tuli. Joku voittaa olympialaisessa kultaa, niin hyvinhän se meni. Et asiat menee ja tulee, ja suomalaiset on niin kuin kilpikonna selällä, että mitä, maailma vaan pyörii ja asiat tapahtuu, mutta en minä ole tässä mitään. Suomalainen pystyy kertomaan koko elämän tarinansa silleen, että se ei ole itse ollut ollenkaan paikalla siellä. Että siinä koulut jäi kesken. Koulut jäi, sitten kaverit vei mukanaan. Sitten Pirjo korjasi kuleksimasta pois. Ja sittenhän se pamahti paksuksi. Ai se pamahti, kyllä se pamahti. Vai oliko se niin, että sinä tuikkasi? Ei, kun se pamahti. Minä olin vierisessä huoneessa, kuulin, kun siellä se pamahti. Sitten kuolema korjaa lopuksi. Että koko elämäntarina meni ilman minä-sanaa kertaakaan ihan hyvin läpi. Siis, mä itse asiassa bongasin tämän koko asian siitä, kun mä yritin omia ajatuksia, eli just Amerikassa ollessa, kääntää englanniksi. Jotain sähköposteja yrittää kirjoittaa, niin se on ihan mahdotonta kääntää meidän suomalaisten tyypillisiä ajatuksia englanniksi, kun se on koko ajan semmoista niin kuin there should be ja there is, semmoista passiivia, ne ei oikein käänny. Miten esimerkiksi käännät englanniksi semmoisen lauseen, että pitäisköhän sitä ottaa vielä toinen keppana? Niin, miten se on englanniksi sitä? No kyllä, vastaus on kyllä, ehdottomasti, mutta miten se käännetään englanniksi, että should it be so that there is a taking of one keppana? Se on ihan mahdoton. Ja siis se, miten me opitaan tämä tämmöinen passiivinen ilmaisu, niin mehän opitaan se jo lapsena. Miten me puhutaan lapsille? Sille, kun lapsi on tehnyt jotain väärää, niin mietipä nyt, mitä tuli tehty. Sanotaan, että kakka tuli housu. Vitut, kun sinä paskansit housu. Sinä paskansit. Se ei ole passiivista, se on aktiivista toimintaa, se paskantaminen. Se pitää tuutata lihasvoimalla sieltä. Otetaan vastuu omasta perseestä ja sitten laajennetaan muualle. Silleen se. Kiitoksia. Se on kyllä hieno tapa puhua.
Tätä itse asiassa kuvaa sekin, joka tämä on meidän kielessä myös ainutlaatuinen. Kaikissa kielissä on sana, kaikissa kielissä on sana seistä, seisoa, standing, stand. Tämmöinen on kaikissa kielissä. Mutta Suomessa on sen lisäksi semmoinen sana kuin seisoskelee. Että vähän niin kuin sinne päin. Että ei oikein kunnolla, mutta vähän niin kuin hohaile, että seisoskelee. Että ei oikein edes. Se on varmaan diagnoosi. Erektiohäiriö. Muna ei seiso, mutta seisoskelee. Se on. Oikein.